Ja siellä on päräyttää oikein kunnon tuommoisen pitkän burniksen. Juha Peri oikealla radalla odottelee siellä, että no koetapa Jukka saada se auto vielä takaisinkin tänne ja niinhän sieltä tulee remmiahdettu T-Fordi. Ai että se on aina mukavaa tuo. Lähettäjä näyttää, että okei pojat viivalle. Juha Peri on näyttänyt myös todella hienoja otteita tuon Sevi 2 kanssa tuossa viime kesänäkin ja nyt sitten herrat vastakkain. Jukka Mattila ajatsa eteen bracket-luokassa ja Juha Peri luokassa C, eli pit-luokassa. Aika 11.35, reaktio 053 Mattilalle. Juha Peri, reaktio 101. Ihan ikkunanumerosta päätellen ajaa myös tuolla SM-kisoissa sitten Pro-eteen. Ja pitkä vaikeutta oli kyllä hänelläkin. Reaktio 106, 60 jalkaa 150. Eli vasemmalla radalla tuo Dodge Challenger vuosimallia 70 ja Burnout ainakin oli ihan savuisa päätellen siitä, että sillä avustaja käy pikkusen tuulettamassa kabiiniakin, että kuski tekee edes lähtövalot. Herran nimi nyt ei kyllä ole vielä tiedossa täällä meidän tietokonejärjestelmässä, mutta vastaan asettuu sitten Sami Toppari tuolla hienolla AMX:llä. Että auto ei kimpoile aivan minne sattuu, koska kuitenkin näillä lentokenttäradoilla tuo pito on hieman ehkä rajallisempi kuin aivan sitten noilla huippuliimaradoilla, mitä tuolla SM-kisoissa sun muualla maailmalla on. Ja Toppari vetää 998, todella hieno veto. Ja Challengerille 11.95, mutta tyylikästä sutimista ja mies löysäsi kyllä tuonne loppuun. 200 niin paljon, että piisaa, mutta nyt herra sitten siellä otetaan Mattilan tähän pakilla, otappa uusiksi. Ja 6 käynnistyy. Molemmat vihreällä matkaan, reaktio Mattilalle 1-0. Molemmat matkaan vihreällä, vähän niinku perättäin, että sinne saadaan aahtopainetta oikein urakalla. Ei muuten menis leimasta läpi tuo. Reaktiot. Iso alkaa. Reaktiot 067. Seuraavaksi vuoron saavat oikealla radalla Musta. Siitä on ja nyt nähdään miten Norja ja Valttera Mustangia sitten käskyttää täällä Seinäjoen Rengonharjun radalla. Kyytiä varmasti löytyy tuosta Mustangista, että riittää. Riittää ja kaikki toimii. Ajaa sitten pudotuskilpailun eri ryhmässä, mitä Street Brackettia ajaa. Kyllähän
kilpailuissa asioantenni ja ehkä tuo pieni paino häviö, mitä noille köykäisemmille